Mikä sua vaivaa? En tiedä oikein. Tuntuu. Onko aivan varma, ettei mummosi halua syödä mitään? On, vaikka liemi näytti niin maittavalta. Hän on liian masentunut. Ehkä hän kaipaa mausteeksi hämärtäkin seittiä. Mikä sua vaivaa? En tiedä oikein. Säälittävää. Joutua kaikista maailman paikoista juuri muumitaloon. Muumipappa kantoi sinua koko matkan. Älä lisää tuskaani, tämä on jo kyllin nöyryyttävää. Ainakaan en syö heidän En tiedä oikein. Tuntuu. Kumma. Hyvä kumma vai paha kumma? Paha kumma. Tässä. Onko aivan varma, ettei mummosi halua syödä mitään? On, vaikka liemi näytti niin maittavalta. Mikä sua vaivaa? Hän on liian masentunut. Ehkä hän kaipaa mausteeksi hämärtäkin seittiä. Hyvä Joutua kaikista maailman paikoista juuri muumitaloon. Muumipappa kantoi sinua koko matkan. Mikä sua vaivaa? Älä lisää tuskaani, tämä on jo kyllin nöyryyttävää. Ainakaan en syö heidän ällöttävää litkua. Tässä. Mahdanko olla kipeä? Mikä sua vaivaa? Onko aivan varma, ettei mummosi halua syödä mitään? On, vaikka liemi näytti niin maittavalta. Hän on liian masentunut. Tässä. Ehkä hän kaipaa mausteeksi hämärtäkin seittiä. Säälittävää. Mikä sua vaivaa? Joutua kaikista maailman paikoista juuri muumitaloon. Muumipappa kantoi sinua koko matkan. Älä lisää tuskaani, tämä on jo kyllin nöyryyttävää. Ainakaan en syö heidän ällöttävää litkua. Mikä sua vaivaa? En tiedä oikein. Tuntuu. Kumma. Hyvä kumma vai paha kumma? Paha kumma. Onko aivan varma, ettei mummosi halua syödä mitään? On, vaikka liemi näytti niin maittavalta. Hän on liian masentunut. Mikä sua Ehkä hän kaipaa mausteeksi hämärtäkin seittiä. Säälittävää. paha kumma? Joutua kaikista maailman paikoista juuri muumitaloon. Muumipappa kantoi sinua koko matkan. Älä lisää tuskaani, tämä on jo kyllin nöyryyttävää. Ainakaan en syö heidän ällöttävää litkua. Hyvä kumma vai paha kumma? Paha kumma. Tässä. Onko aivan varma, ettei mummosi halua syödä mitään? On, vaikka liemi näytti niin maittavalta. Hän on liian Hyvä masentunut. kumma vai paha kumma? Ehkä hän kaipaa mausteeksi hämärtäkin seittiä. Mahdatko olla kipeä? Säälittävää. Joutua kaikista maailman paikoista juuri muumitaloon. Tiedä oikein. Muumipappa kantoi sinua koko matkan. Älä lisää tuskaani, tämä on jo kyllin nöyryyttävää. Ainakaan en syö heidän ällöttävää litkua. Mikä sua vaivaa? En tiedä oikein. Tuntuu. Onko aivan varma, ettei mummosi halua syödä mitään? Tässä. On, vaikka liemi näytti niin maittavalta. Mahdatko olla kipeä? Hän on liian masentunut. Ehkä hän kaipaa mausteeksi hämärtäkin seittiä. Mikä sua vaivaa? En tiedä oikein. Tuntuu. Säälittävää. Joutua kaikista maailman paikoista juuri muumitaloon. Muumipappa kantoi sinua koko matkan. Mahdatko olla Älä lisää tuskaani, tämä on jo kyllin nöyryyttävää. Ainakaan en syö heidän ällöttävää litkua. Tuntuu kummalta.
Hyvä kumma vai paha kumma? Paha kumma. Tässä. Mahdatko olla kipeä? Onko aivan varma, ettei mummosi halua syödä mitään? On, vaikka liemi näytti niin maittavalta. Hän on liian masentunut. Ehkä hän kaipaa mausteeksi hämähäkin seittiä. Säälittävää. Joutua kaikista maailman paikoista juuri muummitaloon. Muumipappa kantoi sinua koko matkan. Älä lisää tuskaani, tämä on jo kyllin nöyryyttävää. Ainakaan en syö heidän ällöttävää litkua. Mahdatko olla kipeä? That is the stupidest thing I've ever heard. Mikä sua vaivaa? En tiedä oikein. Listen to me, all of Onko aivan varma, ettei mummosi halua syödä mitään? Hyvä kumma vai paha? On, vaikka liemi näytti niin maittavalta. Hän on liian masentunut. Ehkä hän kaipaa mausteeksi hämähäkin seittiä. Säälittävää. En tiedä oikein. Joutua kaikista maailman paikoista juuri muumitaloon. Hyvä kumma vai Muumipappa kantoi sinua koko matkan. Älä lisää tuskaani, tämä on jo kyllin nöyryyttävää. Ainakaan en syö heidän ällöttävää litkua. Mikä sua vaivaa? Listen to me, En all of tiedä you. oikein. We are staying. Tuntuu. You don't mean that. You worship me. Hyvä kumma vai paha? Paha kumma. Tässä. Onko aivan varma, ettei mummosi halua syödä mitään? On, vaikka liemi näytti niin maittavalta. Hän on liian Mikä masentunut. sua vaivaa? En Ehkä tiedä hän oikein. kaipaa mausteeksi hämähäkin seittiä. Hyvä kumma vai paha kumma? Säälittävää. Tässä. Joutua kaikista maailman paikoista juuri muumitaloon. Thing I've ever Muumipappa heard. kantoi sinua koko matkan. Älä lisää tuskaani, tämä on jo kyllin nöyryyttävää. Ainakaan en syö heidän ällöttävää litkua. Kumma vai paha kumma? Paha kumma. Tässä. Mahdatko olla kipeä? Onko aivan varma, ettei mummosi halua syödä mitään? Tuntuu. On, vaikka liemi näytti niin maittavalta. Hyvä kumma vai Hän on liian masentunut. paha kumma? Ehkä hän kaipaa mausteeksi hämähäkin seittiä. Stupidest thing I've ever heard. Säälittävää. Listen to me, Joutua kaikista maailman paikoista juuri muumitaloon. Tuntuu. Muumipappa kantoi sinua koko matkan. Älä lisää tuskaani, tämä on jo kyllin nöyryyttävää. Ainakaan en syö heidän ällöttävää litkua. Mikä sua vaivaa? En tiedä oikein. Tuntuu. Kumma. Hyvä kumma vai paha? Onko aivan varma, ettei mummosi halua syödä mitään? stupidest On, thing I've vaikka liemi ever näytti heard. niin maittavalta. Hän on liian masentunut. Ehkä hän kaipaa mausteeksi hämähäkin seittiä. En tiedä oikein. Säälittävää. Hyvä kumma vai paha? Joutua kaikista maailman paikoista juuri muumitaloon. Muumipappa kantoi sinua koko matkan. Kipeä. Älä lisää tuskaani, tämä on jo kyllin nöyryyttävää. Ainakaan en syö heidän ällöttävää litkua. Kumma. Hyvä kumma vai paha kumma? Paha kumma. Tässä. Stupidest thing I've ever heard. Mahdatko olla kipeä? Onko aivan varma, ettei mummosi halua syödä mitään? Mikä sua vaivaa? On, vaikka liemi näytti niin maittavalta. Tuntuu. Hän on liian masentunut. Kumma. Ehkä hän kaipaa mausteeksi hämähäkin seittiä. Tässä. Säälittävää. Kipeä. Joutua kaikista maailman paikoista juuri muumitaloon. Muumipappa kantoi sinua koko matkan. Tuntuu. Älä lisää tuskaani, tämä on jo kyllin nöyryyttävää. Ainakaan en syö heidän ällöttävää litkua. Mahdatko olla kipeä? Listen to me, all of you. We are staying. You don't mean that. You worship me. Mikä